Moro moro taas kaikki seuraajat. Nyt ei oo taas pari viikkoa tullut yhtään mitään videoa, mutta tässä nyt on taas yksi uusi. Mä ajattelin tänään tehdä pienen storytimen. Tai niinku, en mä tiedä, että onks nyt mitenkään pien. Mutta se menee tavallaan aika henkilökohtaisiin asioihin mun elämässä ja se on itse asiassa muuttanut mun elämä tosi paljon, niinku jos sellainen nyt jälkeenpäin käy miettii. Ja periaatteessa toisaalta mä oon niinku iloinen, että tää koko keissi mulle joskus tapahtunut, mutta taas toisaalta mä toivon, että ei olisi koskaan tapahtunut. Elikkä siis nyt mistä mä tänään puhun on mun entinen elämä. Mun entinen elämä oli vähän sellainen, että niitä on itse asiassa 2. Joten mä teen tällä kertaa siitä yhdestä ja sit mä teen tässä part 2. Toi kuulosti itse asiassa tosi hyvältä. Mut niin, asiassa koskee siihen, että mä en oo aina ollut mikään kilttipoika. Tossa noin, mitä mä sanoisin, 2,5 vuotta vai 3 vuotta sitten taaksepäin. Mä sekaannut huumeisiin. Kyllä, olen käyttänyt huumeita. Ja ei ollut pelkkää kannabista, et siinä oli pari muuta vahvempaakin huumetta. Kannabista mä käytin melkein päivittäin, noin 2 vuotta putkea. Jos et tälleen ihan rehellisiä ollaan. Ja noin 3 kertaa essoi, eli ekstaasia. Ja sitten amfetamiinia, tai piiskaa, mitä nyt sitä sanotaankin, sitä pari kertaa. Joo, siis olihan se totta kai hauska ja bla bla bla. Nuoruus, kokeillaan rajoja, tehdä jotain tyhmää. Mutta taas toisaalta miettii, että mitä kaikkea sit selkä tapahtui. Niin se ei ollut mitään kaikista parasta, just ne kaikki jälkiolotilat. Ja kyllä mun sit niinku napsahti päässä, että toi on vaan pelkkää feikki-iloa tai niinku se feikki-olo, mikä sit tulee, ettei hitto, et jes. Nyt on niinku, itse nyt mä oon polttanut paukut, että nyt on hyvä, nyt mä voin chillaa. Kyllä siis, joo, tossa kannabiksen suhteen sitä, kun se on nykyisin nyt niin yleistä, niin kyllä mulla on vielä tuttuja, ketkä käyttää, jotka käyttää melkein vielä päivittäin ja sit kyllähän sit niinku välillä tulee sellainen niinku itse tyhjä olo. Niinku johonkin tähän sellainen, että ei hitto, että pitäisikö vielä yhden kerran. Mut sit taas toisaalta mä oon käynyt kelannut taas se koko asia niinku sellainen sekuntimurto-osana niinku miettinyt koko asia päässäni läpi. Niin sit mä oon kumminkin tullut se tuloksen, että ei, että niinku käynyt miettiä, että mitä kaikkea silloin tapahtui ja mitä mä joudun kokea silloin. Elikkä joo, siis alussa oli ihan sika huikeeta ja sika siistiä oli sellainen, että jes, että niinku, ei siitä ollut mitään haittaa, ei mitenkään. Mut sit kun just niinku pikkuhiljaa kun rupes käyttää sitä vähän enemmän ja vähän isompi määriä, ei sitä kannabista, niin siinä sitten rupes olemaan sellainen, että pääsymys alkoi tulla päänsärkyjä. Oli jotenkin pakko sellainen, että tai sitä mä en edes niinku loppuuspelissä enää huomannut sitä, että mä olin taas niinku ottanut pari hatsia ja mä olin taas pilvessä. Et se niinku suorastaan se lähti kyllä lapasesta multa. Ja no koulun käyntiin kyllä itse asiassa vaikutti aika paljon. Varsinkin 8-luokalla. Mä lintsasin 8-luokalla ihan sikana. Ja mulla annettiin toinen mahdollisuus vielä jatkaa, niin mä menin silloin jopoluokalle ja siellä mä sain sit niinku asiat kuntoon. Mutta sit sen jopoluokan aikana mulla kävi sit paljon vähemmän keissejä. Kyse ei ollut enää koulukäynnistä tai se, että oma laiskuus, vaan ihmisten nimiä en kerro. Ja tällä hetkellä ainakin mun tietäkseni mä oon sen erään henkilön kanssa hyvissä väleissä niin, että ollaan puheenväleissä, kumpikaan ei tee toiselle mitään enää. Et kummatkin on antanut tämän asian vaan olla. Mutta mua vainottiin, mua uhattiin, mua kiristettiin. Ja se sai kelaa mulle päästä tosi paljon juttuja, siis mua pelotti. Mä en uskaltanut liikkua enää koton missäkään, tai siis mihinkään. Ja se oli tosi harvoin, jos mä olin aikaisin koulussa. Yleensä, kun mä menin kouluun,
Mä menin vähän myöhemmin. Mä menin just niin kuin silloin, kun tunti on alkanut. Mä lähdin koulussa silloin pois, kun kaikki muut oli luokasta lähtenyt, koska sit loppupeleissä aika moni sai sillä tietää sit jutusta ja aika moni kääntyi mua vastaan sit myös, koska tai nyt mä voin kertoa senkin kohan kohta, että miksi kaikki kääntyi mua vastaan. Mut niin, ja sit aina välitunnit mä pysyn sisällä. Mä en ikinä lähtenyt. Ainut välitunti milloin mä poistun luokasta oli ruokailu. Se oli ainut. Pari hassua yksittäistä oli sellainen, että liikahin. Mut muuten koko ajan pysyn luokassa ja oli aina opettaja vieressä, koska se sama henkilö, kenen se tapahtui, oli mun kanssa samalla luokalla. Mun kanssa sama ikäinen. Ja miksi se koko paskamyrsky meni sit pahemmaksi oli se, että mä en kestänyt enää sitä vainontaa, tai niinku mua pelotti niin paljon. Ja sit yksi ilta mä sain sit avokasta. Niin sit mulla niinku napsahti päässä, että mulla on pakko tehdä asialle jotain. Mut mä en uskaltanut kertoa vanhemmille yhtään mitään, että mä käytän huumeita, että mä oon edes käyttänyt. Siinä vaiheessa mun niinku välähti itse lamppu tää päälle sellainen, että nyt tän paskana loppu, että mä en halua käyttää enää mitään tällaista. Mä olin just niinku siinä huumemaailman portilla. Mä kävelin sit suoraan poliisiasemalle. Musta otettiin kuva, mikä mulla tuli jälki siihen. Mä kerroin ite koko tarina, mä kerroin ite poliiseille, että kyllä olen käyttänyt itekin. Ja bla bla bla. Mä kerroin mä tavallaan pustasin itteeni myös siinä samalla. Mut sit mulle siinä poliisissa sanottiin, että joo, nyt sulle ei tarvitse sanoa sit itestä yhtään mitään, että sä oot käyttänyt bla bla, että me pidetään siitä huolta. Mut kumminkin mä olin rehellinen itselleni ja sen jälkeen kun kävin kyttäasemalla puhumassa siitä asiasta ja kun sehän meni kaikki oikeuteen asti ja bla bla bla. Mut asia meni kumminkin sit sellainen, että vaikka mä kävin poliiseille kertoa koko asian, niin mä silti pidin mun vanhempilta se salassa. Se, että mä olin edes käynyt poliiseille. Ja se tuli yllätyksenä niiltä, tai olisiko ollut rehtori, joka soitti silloin. Rehtori tuli myös käymään meillä kotona, Sossu oli meillä kotona. Me yritettiin just saada sitä niinku suunnitelmaa, että miten me jatkan kouluun, mihin me jatko opiskelemaan. Mulla piti siis alunperin totta kai jäädä PK-seudulle. Sinne Omnia olisi pitänyt lähteä, mut sit kun asia meni kumminkin, että mä pelotti ihan sikana koko ajan. Just se, että en uskaltanut liikaa ja bla bla bla. Niin meillä oli pakko etsiä sit vaihtoehto, tai etsiä joku toinen vaihtoehto niin, että me pystyn jatkamaan mun elämää. No me löydettiin se. Siinä mulle heitettiin pari vaihtoehtoa pöytään. Yksi oli se, että on kotiopetus, että mä rupen kotona oppii, että opettajana laittaa mulle viestiä, että mitä joutuu tehdä, mutta kaikki kirjat himaa, mä tein himas pois ja aina vähän väliin käyn sit vaikka päivän jälkeen käyn näyttää tehtävät, että mitä mä tehnyt, kuinka hyvin mä oon tehnyt. Sitten toinen vaihtoehto oli se, että mä oon puoliksi Lappeenrannassa, puoliksi niinku sit PK-seudulla, mut Sossu olisi jotenkin sit maksanut sen, että aina se junamatka, että mä pystyn aina niinku, että mä pystyn aamujuna tulee Helsinkiin, mä tuun kouluun ja sitten mä poistun samalta sit koulun jälkeen suoraan takaisin Lappeenrantaan. Tai jotenkin sellainen. Ja sitten oli se viimeinen vaihtoehto se, että mut siirretään tänne. Mä olin silloin yläasteella vielä, se oli viimeinen luokka silloin, kun se tapahtui, 9 luokkaa. Ja mä otin sen vaihtoehdon, mä tulin tänne isäni luo asumaan. Ja pitkään sit pysyi salas se, että kun mä sain mä hävisin hetkeksi niin tällä tuhkatuulet, kun ei jäänyt mitään jälkiä. Hetken sain sitten elätty sillä rauhassa, että kukaan ei pommittanut viesteen tai kukaan ei haukkunut vasikaksi ja bla bla bla. Mut sit yhdessä vaiheessa ne sai sit tietää, että mä oon muuttanut Lappeenrantaan. Sieltä tuli jo, että me tullaan sun perään ja bla bla bla. Sit kyllä mua sit täälläkin jotenkin pelotti ja sellainen. Mut mä tiesin, että mulla on täällä ystäviä, ketkä tukee mua ja ketkä tulis auttaa mua, jos on tarvetta. Niin jotenkin mä sain sit itse rauhoitettua. Mut loppujen lopuksi mulla sit pimahti itel päässä. Mulla tuli, mä en tiedä, että oliks mun masennus vai ei. Mulla tuli paniikkihäiriöt. Mun rupes ahistaa kaikki. Mä mietin koko ajan yli, että jos mulla oli vaikka yksi pieni näppylä vaikka tässä kädessä,
mä rupesin miettimään, että kattoo sitä hetkeä, mitä oli, mä menin panikkiin. Ja sit mä olin vaan, että ei vittu, että mä rupesin niinku sit kattoo niinku, jos googlettasin kaikki. Että niinku, et mitä vaihtoehtoja on. Sitten mä olin, että mulla on tää ja kaikki. Sitten mä rupesin käymään niin sanottuna psykiaatterina, rupesin käymään puhua siellä näistä asioista. Ja sit mä pääsin sit pois, mutta se on jättänyt vieläkin mun ikuisen arpeen, että kyllä mun välikin saattaa tulla paniikkihäiriöitä ja sellaisia. Mut se sai taju mun elämässä aika paljon, että mikä on tärkeä ja mihin kannata ryhtyä. Ja nyt mä oon taas sitä mieltä, tai niinku vahvastikin vähän katsoin sitä mieltä, että mä sanon ei huumeille. En enää ikinä halua tollasta paskaa. Joka kerta kun mä näen, että mun edessä on jonkun huume tai joku vetää jonkun lääkkeen ihan niinku huvin vuoksi. Mun tulee kaikki niinku murtosekunti osas, mä näen itse asiassa niinku filminä mun silmä edessä tuks. Ja mä oon vaan silleen, että joo, mä tiedän sen syyn, että miksi mä olin jatkanut tätä missään vaiheessa. Mut sellaista on ja sit tossa toissa kesänäkin, just silloin kun oli just nää kaikki. Niin suorattuna voi sanoa, että mä olin koko ajan kännissä. Mä olin ihan koko ajan kännissä. Multa voi kaverit, ketkä mulla on täällä ystävät, niitä voi vaan kysyä, että joko ne näki mut silleen, että mä tulin keskustassa vastaan, mulla oli kalja kädestä jotain, että mä olin aloittele, tai mä olin kännissä. Koska mulla oli pakko löytää se korva, tai niinku se, että joka korvaa sit sen. Koska kumminkin käytin myös pari kertaa vahvoja huumeita ja 2 vuotta putkea ja kannabista, niin kyllä sit jää sit niinku psyyke päälle sellainen, että joo, et koko ajan pitää olla jossain olotiloissa. Mut tää video ehkä venähti vähän pitkäksi, mutta tällainen storytime, ja jos jollakin on lisää kysyttävä tästä aiheesta, niin voi tulla laittaa viestiä vaikka Instagramin kautta, addella vaikka Snappia, laittaa siellä viestiä. Mä voin siellä sit puhua vähän tarkemmin, että jos jotain on kysyttävää asiasta. Mut kiitos, että katsoit. Toivottavasti jos sä oot uusi katsomassa tätä videoa, niin ups. Nyt meni vähän lapasesta, että no, sanat ristiin. Että jos kiinnostaa katsoa lisää näitä mun videoita, niin tilaa ihmeessä. Ei oo mikä pakko. Ja peukku ylös, peukku alas. Mitä mieltä oli tästä videosta, mutta nähdään seuraavassa videossa lapsukaista.